Joo. Ja tuli nyt vaan ilmoittamaan, että kalenteri, joulukalenteri, mikä tuli, minä tein, niin siinä suositoin video, joka kaikista eniten katselukea sai 12 katselukertaa. Luukku 1. Luukku 1 sai kaikista eniten katselukertoja. Mutta kaikista eniten nyt joulukuussa sai tietysti tällä hetkellä videon kuvauksella 13 katselukertaa. Jouhou jouhou, minun ensimmäinen biisi, joulubiisi. Käykää siitä kuuntelemaan vaikka nyt videon kuvaushetki. Huomenna on uusi vuosi. Niin käykää silti kuuntelemaan, se bängää. Se on todella bängeri. Se on todella hyvä korvamaton. Käykää kuuntelemassa, se on todella hyvä. Joten joo, ei muuta, hei hei! Ja hyvää päivän jatkoa! Ja ai niin, huomenna tulee video, kun on uusi vuosi. No niin, heippa!